completely caught up. Jaha, pannahan vähän pienemmälle telekka. Ville Diiler tuolla. Minä otan vähän sen kapanossia ja kaljua tässä illan pialle. Tämän Iisalmen Revsterin niin juon toisen pois ja sitten on kapanossia. Ja sitten on tuota Turun sinappia. Saunasta tuli just. Itiäkki. Lauvantakki ihli. Original kapanossia. Original kapanossi. Vähän tiedä miten paljon on lunta aamulla. Taavetinpä niin kello kytkimellä lämpiin. Original kapanossi. Tätä Iisalmen tätä myrkytettyä kaljaa, karkitettua myrkytettyä, ei se. Original kapanossi, Turun sinappi. Räyhteriä on kallijuuri. Original kapanossi. Ihan hyvä tämä Revsteri on. Original kapanossi. Original kapanossi. Revsteriä on siinä. Turun sinappi. Original kapanossi. Original kapanossia. Turun sinappi. No Revsteriä. Iisalmesta.
Se on mikä se on se Iisalammi mittinen, kun se kuhtuu, että mikä se on se lotjake, kun se on Iisalammi. Ei kun se on tuo, kun se on tuo toinen paikka on se. Että pitää katsoa huomenna, tekkikö sitä tehty. Original Kapanossia. Reefte. Sinappi. Fort Rankeroura, pojat laitte. Ihan hyvä tuo räävitteli. Original Kapanossia. Ihan hyvä olutta tämä. Myrkytetty vaan olutta on se. Hyvä tuo tekkää se ihmislapselle. Hyvä sinappia tämä Turun sinappi tämä. Ja original Kapanossia. Joo, ei kun lauantakki illan vuotiin. Iso urakan pojat on. Tää on kehikko tää puu. Joo.